Morjesta, se on Pege Pirta tässä näin. Tosiaan me etetään Kanes Crewhun uusia jäseniä, ja jos sä haluut mukaan, niin teepä näin. Kuvaa itsestä tässä video tekemässä tasapainohaastetta ja tuo samalla videolla sun persoonallisuus esiin. Älä tee toki mitään tyhmää, mutta pidä mielessä, että siisteimmät videot ja siisteimmät tyypit pääsee mukaan Kanes Crewhun. Mä en malta odottaa, millaisia videoita sieltä tulee. Nähdään niiden parissa.